Teema on Tehkää tie kuninkaalle. Tuosta sanasta, tien valmistamisesta, tien raivaamisesta, voit jo varmasti arvata, että tänään puhutaan siis Johannes Kastajasta, miehestä, joka syntyi valmistaakseen tietä Jeesuksen saapumiselle. Johannes Kastajan keskeisin sanoma oli, katso Jumalan karitsa, joka poisottaa maailman synnin. Tämä on myös tämän Jumalan palveluksen keskeinen sanoma. Ravitkoon ja rohkaiskoon se sinua myös tänään kolmantena adventtina. Isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen. Herra olkoon teidän kanssanne. Luen kolmannen adventin johdantosanan Jesajan kirjan 40. luvusta sen kolmannesta jakeesta. Huutavan ääni kuuluu, valmistakaa Herralle tie erämaahan, tehkää arolle tasaiset polut meidän Jumalallemme. Adventin aikana me kuljemme kohti joulua. Teemme monenlaista joulusiivousta ja haluamme varmasti myös valmistaa sydäntämme vapahtajan syntymäjuhlalta. Mikä on sinun joulun ajassasi ollut sydämen tasolla Jeesuksen syntymäjuhlaan valmistava, pyhittävä, puhdistava, parannukseen kutsuva kokemus nyt adventin aikana? Haluan kertoa sinulle erään kohtaamisen menneen viikon varrelta. Minun bussimatkoillani linja-autovuoroilla matkustaa eräs jo tutuksi tullut, ystäväksikin voisin häntä kutsua, vähän pitemmän aikaa työttömänä ollut mieshenkilö. Monesti kun ajan Lappeenrannan kaupungin läpi siitä vapaa-seurakunnan ohi, vapaa-kirkon ohi, niin siinä on samaan aikaan, kun ajan bussia, niin vapaa-seurakunnan leivänjakotilaisuus. Ja monesti näen tuon tutun ystäväni siinä muiden ruokajonossa, leipäjonossa olevien kanssa. Tänä päivänä nuo ruokajonot, leivänjako, ruokatarvikkeiden jakojonot ovat pidentyneet, niin myös täällä Armonkalliolla Sammonlahdessa. Eräänä päivänä sitten tämä ystäväni oli kyydissäni ja tulin maininneeksi, että olin unohtanut ottaa eväsleivät mukaan. Ja seuraavalla taululla ajattelin sitten
käydä kaupasta ostamassa paketillisen reissumiestä. Tuo ystäväni kuuli tämän ja kun hän sitten kyydistäni jäi pois ja kävin kääntöpaikalla kääntämässä, niin kohta hän oli toisella puolella tietä seuraavalla pysäkillä odottamassa kädessään leipäkassi. Tuo kassin hän halusi antaa minulle. Ajattelen, että tämä leipäkassin ojentaminen minulle tuona työpäivänä oli hyvää puhuttelua sydämen tutkiskeluun. Monesti sellainen ihminen, joka on nähnyt myös vähän kapeampaa leipää, työttömyyden päiviä, ymmärtää sen, mitä arvoa on omastaan antamisen. Tänään kun me käymme Jumalan palvelukseen, niin voimme tutkia sydäntämme esimerkiksi tämän asian omastamme antamisen äärellä. Ja jos sen äärellä meillä nousee sydämelle jotakin sellaista, minkä haluaisimme Jumalalle tunnustaa synnin tunnustuksessa, armon alttari on tänäkin päivänä auki meitä syntisiä varten. Tai jos sydämelläsi on joku muu asia, jonka haluat tuoda Jeesuksen ristin juurelle, senkin voit tässä synnin tunnustusrukouksessa, johon nyt hiljennymme, tuoda Jeesuksen ristin juurelle, armon alttarille. Yhteinen synnin tunnustusrukous on numero 702. Laupias Jumala, rakas taivaallinen Isä, me tunnustamme sinulle syntimme, joilla olemme ansainneet vihasi ja rangaistuksesi. Katso armollisesti meihin ja anna meille syntimme anteeksi rakkaan poikasi vapahtajiemme Jeesuksen Kristuksen tähden. Aamen. Raamatun sana vakuuttaa, että mikään kadotustuomio ei kohtaa niitä, jotka Jeesuksessa Kristuksessa ovat. Jeesuksen sovintotyön sinä saat tänään uskoa omalle kohdallesi, sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Sen tähden otan nyt ystäväni vastaan Jeesuksen armo ja anteeksi antamus synnin päästyssä. Ole rohkealla, turvallisella mielellä, sinä joka uskot ja turvaudut Jeesukseen. Sinun syntisi annetaan sinulle anteeksi ja Jeesuksen Kristuksen ja hänen kirkkonsa palvelijana minä julistan sinulle tämän synninpäästön Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Aamen. Rukoilemme kiittäen. Kiitos Herra Jumala, taivaallinen Isä, joka olet antanut poikasi Jeesuksen tulla ihmiseksi, taistella, voittaa synti, kuolema ja kaikki pahan valta. Kiitos, että Jeesuksessa olet lahjoittanut meille iankaikkisen elämän. Valaise ja johdata meitä pyhällä hengelläsi, että seuraamme ja noudatamme ainoastaan sinun sanasi. Älä salli meidän langeta ylimielisyyteen ja ylpeyteen, mutta älä myöskään vie meitä vääränlaiseen arkuuteen ja epätoivoon. Pidä meidät sinun lähelläsi, uskossa ja toivossa. Suo armosi, että saisimme olla koko elämämme niiden joukossa, jotka kerran siirtyvät uskossa tästä ajasta iankaikkiseen elämään, Jumalan autuuteen. Aamen. Ensimmäinen lukukappale on viidennestä Mooseksen kirjasta, luvusta 18. Sinun keskuudestasi, veljesi joukosta, Herra, sinun Jumalasi herättää sinulle profeetan, minun kaltaiseni, häntä kuulkaa.
on tapahtuva aivan niin kuin sinä Herralta, sinun Jumalaltasi anoit Horebilla, silloin kun seurakunta oli koolla, ja sanoit, älköön minun enää suotoko kuulla Herran, minun Jumalani ääntä, älköönkä nähdä tätä suurta tulta, etten kuolisi. Ja Herra sanoi minulle, mitä he ovat puhuneet, on oikein puhuttu. Profeetan minä olen herättävä heille, heidän veljensä keskuudesta, sinun kaltaisesi, ja minä panen sanani hänen suuhunsa, ja hän puhuu heille kaikki, mitä minä käsken hänen puhua. Ja joka ei kuule minun sanojani, joita hän minun nimessäni puhuu, hänet minä itse vaadin tilille. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Käännä katsesi Jeesukseen ja hiljenny Herrasi eteen. Sinä rakkauden Herran Jeesuksen saa syntinen omakseen. Suunta mielesi Jeesukseen ja syvälle armonsa syvyyteen. Sinä turhaks näet kaiken turhuuden, estä Jeesuksen suuruuden. Estä Jeesuksen pyhyyden, nyt ylistän, rukoilen, kiittäen. Jälleen palvoen luona Jeesuksen, tahdon viipyä hetkiseen. Toinen lukukappale on Roomalaiskirjeen luvusta 16. Mutta hänen, joka voi teitä vahvistaa minun evankeliumini ja Jeesuksen Kristuksen saarnan mukaan, sen ilmoitetun salaisuuden mukaan, joka kautta ikuisten aikojen on ollut ilmoittamatta, mutta joka nyt on julkisaatettu ja profeetallisten kirjoitusten kautta iankaikkisen Jumalan käskystä tiettäväksi tehty kaikille kansoille uskon kuuliaisuuden aikaansaamiseksi. Jumalan, ainoan viisaan, olkoon kunnia Jeesuksen Kristuksen kautta, aina ja iankaikkisesti. Aamen. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Saapui mies meitä pyytämään.
Kuulemme nyt päivän saarnatekstin, jossa Johannes Kastajan oppilaat tulevat opettajansa Johannes Kastajan luo kysymään jotakin hyvin tärkeää Jeesuksesta. Ja he tulivat Johanneksen luo ja sanoivat hänelle, Rabbi, se joka oli sinun kanssasi Jordanin tuolla puolella ja josta sinä olet todistanut, katso, hän kastaa ja kaikki menevät hänen tykönsä. Ja Johannes vastasi ja sanoi, ei ihminen voi ottaa mitään, ellei hänelle anneta taivaasta. Te olette itse minun todistajani, että minä sanoin, en minä ole Kristus, vaan minä olen hänen edellänsä lähetetty. Jolla on morsian, se on ylkä, mutta yljän ystävä, joka seisoo ja kuuntelee häntä, iloitsee suuresti yljän äänestä. Tämä minun iloni on nyt tullut täydelliseksi. Hänen tulee kasvaa, mutta minun vähetä. Tämä on pyhä evankeliumi. Ylistys sinulle, Kristus. Arvo teille ja rauha Isältä Jumalalta ja Herralta Jeesukselta Kristukselta. Tämän päivän evankeliumitekstissä puhutaan Johannes Kastajasta, hänen opetuslapsistaan ja Jeesuksesta. Saarnatekstimme tallentaa erään keskustelun, joka käsittelee, kuka Jeesus on ja miten hänen kasteeseensa tulisi suhtautua. Nyt Johannes Kastaja ohjaa oppilaitaan Jeesuksen tuntemiseen. Tämän saarnatekstissä meille taltioidun keskustelun äärellä me voimme ikään kuin aistia, että Jeesus on herättänyt Johannes Kastajan oppilaiden joukossa vähän huolta. Osa Johanneksen oppilaista vaikuttaa epätietoisilta, että miten Jeesukseen tulisi suhtautua. Ennakkoluuloisilta. Tämän me voimme päätellä siitä, että nyt nuo Johanneksen oppilaat tulevat Johannes Kastajan luo ja esittävät seuraavan kysymyksen. Rabbi, se joka oli sinun kanssasi Jordanin tuolla puolella ja josta sinä olet todistanut, katso hän kastaa ja kaikki menevät hänen tykönsä. Uskon, että tuo paino on nimenomaan sanassa. Kaikki menevät hänen tykönsä. Näin minä ainakin kuulen tuon kysymyksen, koska monesti myös meillä uskovilla on vähän tämmöinen samanlainen painotus. Jos meidän omasta seurakunnastamme ihmiset virtaavat jonkun toisen uskonnollisen ryhmän tilaisuuksiin, nyt kaikki menevät tuonne jonnekin muualle. Onko tämmöinen innostus nyt ollenkaan hyvä juttu, kun se ei ole täällä meillä, vaan se on jossakin muualla? Eikö tämä ole hyvin inhimillistä? Tämä uskonnollisten ryhmien välinen kateus on aika mielenkiintoinen ilmiö. Ja uskon, että tästä oli nyt kyse myös Johannes Kastajan oppilaiden kohdalla. Me muistamme, että Johannes Kastaja oli aiemmin ollut megaluokan saarnaaja. Käytän tämmöistä modernia sanaa. Tarkoitan sillä, että hänen suosionsa oli aivan valtava. Ei vähempää kuin se, että silloin vaelsi koko Jerusalem ja koko Juudea ja kaikki Jordanin ympäristö hänen luokseen, kun Johannes oli saarnatoimintansa huipulla. Ja tuohon maailman aikaan Jerusalemissa, Juudeassa ja siellä Jordanin ympäristössä oli varmasti kymmeniä tuhansia ihmisiä.
Ajatelkaa tällaisesta joukkoliikehdinnästä, tällaisista joukkokokouksista oli kysymys. Johannes Kastajan oppilaat oli saaneet siis kokea jotakin tällaista valtavan suurta herätyskokousmeininkiä. Ja he oli olleet tämän uskonnollisen liikehdinnän sisäpiirissä. Eli he oli olleet varmaan hetken aikaa paljon näkyvämmällä paikalla kuin ylipapit ja fariseukset ja uskonnolliset johtajat. Ja koska Johannes Kastajaan vielä kohdistui messias-odotuksia, niin kenties Johannes Kastajan oppilaat voivat jo pohtia, että olisiko he kenties tämmöisen kuninkaallisen messias-hahmon ministereitä tai hoviherroja. Ja näinhän tietenkin tapahtuisi, jos Johannes Kastajan suosio vain jatkaisi nousua. Mutta nyt niin ei tapahtunut. Johannes Kastajan suosio alkoi nimittäin kääntyä jo laskuun ennen hänen traagista kuolemaansa Herodeksen suvun toimesta. Johannes Kastajan suosion notkahduksen syy ei kuitenkaan ollut mitenkään traaginen. Se oli eräällä tavalla aivan luonnollinen. Ihmiset nimittäin alkoivat virrata vain yksinkertaisesti erään toisen saarnamiehen kuulijoiksi ja hänen oppilaidensa kastettavaksi. Tuon uuden ja vielä suositumman saarnamiehen me kyllä tiedämme, hänen nimensä on Jeesus Kristus, tuo nasaretilaisen puusepän poika. Ja tänään kolmantena arventtina me nyt perehdymme tuon Johannes Kastajan vastauksen äärelle, kun hän tällaisessa tilanteessa, kun gallupit näyttävät ikään kuin alaspäin, miten hän vastaa omille oppilailleen. Tuo vastaus on erittäin tärkeä, sillä se ohjaa Johannes Kastajan oppilaita ja myös meitä Jeesuksen Kristuksen tuntemiseen. Me muistamme sieltä rippikoulun opetuksesta, että Jeesuksen Kristuksen tunteminen ja Jumalan lapseksi pääseminen on elämämme kallein asia. Ja tämän juuri Johannes Kastaja halusi jättää hengelliseksi perinnökseen. Johannes Kastaja tiesi, että hän oli syntynyt tähän maailmaan juuri sitä varten, että hän valmistaisi tietä Kristukselle, Jeesukselle. Johannes Kastaja tiesi, että hänen varsinaisena kutsumuksenaan ei ollut toimia suuren kansanliikkeen johtajana. Hän tiesi, että ei hän ollut syntynyt sitä varten, että hän perustaisi ikioman herätysliikkeen tai järjestön. Hän syntyi tähän maailmaan raivatakseen tietä Jeesuksen Kristuksen tuntemiseen. Ja tässä kutsumuksessa Johannes Kastaja oli uskollinen loppuun asti. Kun Johannes Kastajan oppilaat nyt tulee siis hänen luokseen ja esittää hieman huolestuneena sen kysymyksen, että Rabbi, se joka oli sinun kanssasi Jordanin tuolla puolella ja josta sinä olet todistanut, katso hän kastaa ja kaikki menevät hänen luoksensa, niin Johannes ei ole yhtään huolestunut. Hänhän oli todistanut Jeesuksesta. Näinhän asioiden tulikin tapahtua. Ja nyt hän kehottaa oppilaitaan muistamaan tuota aiemmin annettua todistusta. Te itse olette minun todistajani, että minä sanoin, en minä ole Kristus, vaan minä olen hänen edellänsä lähetetty. Tästä Johannes muistuttaa omia oppilaitaan. Ja sitten Johannes puhuu vielä samanlaisesta ilosta, joka Sulhasen ystävällä, nykyään kai sanottaisiin Bestmanilla, on, kun hän valmistelee ystävänsä häitä. Sulhasen ystävän ilo on mahdollistaa hienot hääjuhlat ja iloita siitä, että Sulhanen ja Morsian saavat toisensa. Tällä vertauskuvalla Johannes Kastaja nyt ohjaa oppilaitaan pois kateudesta, pois ennakkoluuloisuudesta. Ja sen sijaan hän kehottaa liittymään siihen iloon, joka löytyy Jeesuksessa Kristuksessa. Johannes Kastaja on hengellinen suurmies.
Moni Johannes Kastaja aikalainen piti häntä suurmiehenä hänen suuren rohkeutensa takia, kun Johannes uskalsi kehottaa kaikkia parannukseen, myös korruptoituneita uskonnollisia johtajia ja jopa maan hirmuhallitsijaa perheineen Johannes kehotti parannukseen. Moni voisi pitää näistä syistä Johannes Kastajaa hengellisenä suurmiehenä, tai sen takia, että hän oli niin karismaattinen saarnaaja, että Jerusalem ja koko Juudea ja kaikki Jordanin ympäristö vaelsi häntä kuulemaan. Ja varmasti hän on näistäkin syistä hengellinen suurmies. Mutta kaikista suurinta hengellisyyttä, hengellistä syvällisyyttä Johannes Kastaja osoittaa tämän päivän saarnatekstissä siinä, miten hän puhuu Jeesuksesta. Eikö kaikista suurinta nöyryyttä ole juuri Johannes Kastajan nöyryys? Suurinta hengellisyyttä ole hänen nöyryytensä. Johannes Kastaja ei sido oppilaitaan itseensä, ei kuulijoitaan itseensä, vaan osoittaa Jeesuksen Kristuksen suuntaan ja sanoo, katso Jumalan karitsa, joka pois ottaa maailman synnin. Tässä on meidän ilomme. Tässä on koko maailman autuus. Me tiedämme, ei yksikään saarnamies voi viedä ketään taivaaseen. Me ymmärrämme, ettei yksikään karismaattinen johtaja auta siellä taivaan portilla. On vain yksi nimi ylitse muiden, ja tuo nimi on Jeesus Kristus. On vain yksi uhri karitsa, jonka veressä koko maailman synti on sovitettu. Ja hän on Jeesus Kristus. Ja on vain yksi nimi, johon kastamalla liitytään Jumalan armoliiton osallisuuteen. Ja tuo nimi on Jeesus Kristus. Mainitsin nyt Jeesuksen nimeen kastamisen. Myös tämän päivän saarnatekstissä Johanneksen oppilaat oli huolissaan, kun kaikki meni Jeesuksen luo kasteelle. Mitä syytä oli olla huolissaan, kun he meni juuri kasteelle Jeesuksen luo? Huomatkaa, että aiemmin Johanneksen toimittama parannuksen kaste oli ollut hyvin tunnusomainen merkki Johannes Kastajan toiminnasta. Juuri kasteen kautta Johanneksen kasteelle tulevat halusi osoittaa jotakin hyvin merkittävää. Ja koska kaste nyt liittyy tämän päivän saarnatekstiin, niin käsittelen vielä lyhyesti Johanneksen kasteen ja Jeesuksen kasteen välistä asiaa ja niiden ero. Johannes siis kastoi parannuksen kasteella. Hän saarnasi synnistä ja lähestyvästä tuomiosta. Ja ihmiset tuli joukottaa Johanneksen ja hänen oppilaidensa luo kastettavaksi. Varmaan sen takia Johanneksen kutsuma nimeksi tuli meille Johannes Kastaja. Kaste oli aivan ytimessä tuossa Johanneksen toiminnassa. Mutta se oli parannuksen kaste. Se oli tunnustustoimi Jumalan edessä. Kastattamalla itsensä ihmiset ilmasi, että he haluaa tehdä parannuksen, he haluaa kääntyä synneistään Jumalan puoleen. Ja Johanneksen kaste oli tällainen tunnustustoimi Jumalan kasvojen edessä, katumuksen osoitus. Mitä eroa sitten on sillä uudella kasteella, joka annettiin Jeesuksen yhteydessä ja Jeesuksen nimessä? Miten tämä Jeesus-kaste eroaa Johanneksen kasteesta? Tähän me löydetään vastaus siitä hetkestä, jolloin Jeesus itse, Jeesus Kristus, astuu Johanneksen kasteelle. Ja tämähän tapahtui siis paljon ennen tämän päivän saarnatekstin asioita. Tämä tapahtui silloin, tämä Jeesuksen astuminen Johanneksen kasteelle, kun Jeesus aloitti siis julkista toimintansa. Silloin Johannes Kastaja oli jo kuuluisa saarnamies ja juuri silloin elettiin huippuhetkiä
ja kaikki menivät Johanneksen luo kastettavaksi parannuksen kasteella. Ja niin teki myös Jeesus. Johannes Kastaja ja hänen oppilaansa oli varmasti tottuneet kastamaan tuhansia ihmisiä. Kastaminen oli heille varmaan jo tullut jonkinlaiseksi rutiiniksi. Jos jotakin tekee tuhansia kertoja, niin kyllä siihen alkaa tottua. Ja kun nyt Jeesus tulee Johanneksen kasteelle, niin tämä rutiini yllättäen särkyy. Se, että Jeesus tuli kasteelle, niin se oli Johanneksen mielestä sopimatonta. Jeesus ei päässyt rutiininomaisesti kasteelle tuhansien muiden joukossa. Raamattu kertoo, että Johannes Kastaja yritti estellä Jeesusta tulemasta kasteelle. Ja suuri kysymys kuuluu nyt, minkä takia? Me tiedetään Raamatusta, että kyllähän Johannes oli joitakin muitakin estellyt tai ainakin varoitellut tulemasta hänen kasteelleen. Matteuksen evankeliumi kertoo luvussa 3 jakeessa 7, että nähdessään fariseuksia ja sattukeuksia tulevan kasteelle, Johannes sanoi heille, että te kyykäärmeiden sikiöt, kuka on neuvonut teitä pakenemaan tulevaista vihaa? Ja tämä varoituksen sana kertoo siitä, että Johannes ei halunnut, että hänen kasteensa olisi jonkinlainen mekaaninen uskonnollinen henkivakuutus. Johannes julisti ja halusi aitoa ja todellista parannusta. Hän varoitti kaikenlaisista uskonnollisista tempuista. Ja hän tiesi ja tunsi oman kansansa uskonnollisen eliitin sydämen laadun, että se on varsin korruptoitunutta, aina valmiina erilaisiin temppuihin. Siksi Johanneksen antamat varoituksen sanat näille fariseuksille ja saddukeuksille oli juuri niin ankaria kuin ne olivat. Nyt Jeesus saapuu kasteelle ja Johannes estelee Jeesusta. Mutta aivan eri syystä. Siinä ei ole mitään samanlaista ilmapiiriä kuin fariseusten ja saddukeusten kohdalla. Syy on päinvastainen. Johannes ei epäile Jeesuksen aitoutta eikä hänen puhtautta. Sen sijaan tuo suuri parannussaarnaaja Johannes Kastaja tajuaa Jeesuksen tullessa siihen kastepaikalle, että hän Johannes itse tarvitsee parannuksen kastetta paljon kipeämmin kuin tuo nasaretilaisen puusepän poika Jeesus. Sen takia Johannes sanoo, minun tarvitsee saada kaste sinulta ja sinä tulet minun tyköni. Tämä on se syy, miksi Johannes estelee. Hän näkee, että ei Jeesuksen tarvitse tulla parannuksen kasteelle, syntisen paikalle. Se on tarkoitettu syntisille, niille ketkä elää synnissä ja joiden tulee kääntyä pois synnin tieltä. Eihän Jeesus ollut syntinen. Minkä takia hän tulee parannuksen kasteelle? Raamatusta me näemme monesta kohdasta, että Raamattu opettaa, että Jeesus on ainoa pyhä ja puhdas ihmisestä syntynyt lapsi. Koska hän on saanut alkunsa, ei inhimillisen hedelmöityksen kautta, vaan pyhän hengen vaikutuksessa, niin kuin me adventin päätteeksi jouluevankeliumista tulemme kuulemaan, että neitsyt tulee raskaaksi. Jeesus on siten kokonaan ilman syntiä, pyhä ja puhdas. Ja miksi hän nyt tulee parannuksen kasteelle, astuu syntisen paikalle, vaikka hänellä ei ole tarvetta tehdä parannusta omista synneistä? Tämä on Johannes Kastajalle täysi mysteeri, sille pyhä henki hänen sydämestä, pyhä henki, joka on ollut hänessä aivan sieltä äidin kohdusta asti, todistaa Johannekselle Jeesuksen puhtautta. Miksi synnitön Jeesus astuu syntisen paikalle? Jeesuksen täytyy itse vastata tähän kysymykseen. Johannes ei voi sitä ymmärtää. Kasteelle astuva Jeesus sanoo, salli nyt. Sillä näin meidän sopii täyttää kaikki vanhurskaus. Täyttää kaikki vanhurskaus. Mitä tämä tarkoittaa? Kun Jeesus Kristus, pyhä puhdas, ainoa puhdas, astuu parannusta tarvitsevien paikalle,
niin se tarkoittaa sitä, että Jeesus ottaa nyt kastehetkellä koko maailman synnin kantaakseen. Ei Jeesus astu sille parannuksen tekijän paikalle siksi, että hänen itse tarvitsisi tehdä tuo parannus. Hän astuu sen takia, että me tarvitsemme sitä, että Jeesus astuu nyt syntisen paikalle. Me tarvitaan sitä, että Jeesus ikään kuin vaihtaa osia meidän kanssamme. Me tarvitaan sitä, että Jeesus tulee synniksi meidän puolestamme. Tämä on se tapa, jolla täytetään kaikki vanhurskaus. Vanhurskaus täytetään Jumalan suuressa suunnitelmassa siten, että sen, joka ei synnistä tiennyt, hän eli Jumala, meidän tähtemme, teki synniksi, että me hänessä tulisimme Jumalan vanhurskaudeksi. Toinen kirje korinttilaisille, 5 ja 21 sanoo näin, että hän, joka ei synnistä tiennyt, hänet Jumala meidän tähtemme teki synniksi, että me Jeesuksen kautta tulisimme Jumalalle kelpaaviksi. Juuri tässä ilmenee se Jeesuksen nimeen kastamisen salaisuus. Tämän jälkeen virran suunta kääntyy. Ajatelkaa, se virran suunta kääntyy niin, että ihmiset ei enää tulleetkaan Johanneksen luokse joukottain, vaan nyt he alkoivat kääntyä Jeesuksen puoleen. Tämän me näemme kirkkaasti päivän evankeliumissa. Jeesuksella oli jotakin vielä enemmän annettavaa kuin kehotusparannukseen. Jeesuksella oli annettavanaan anteeksi antamus. Ja nyt kun Johannes Kastajan huolestuneet oppilaat sanoo Johannekselle, että Jeesus kastaa ja kaikki menee hänen luoksensa, vaikka todellisuudessa ne oli Jeesuksen oppilaat, jotka kastavat. He on huolissaan siitä, että kansa ei enää suurin joukoin virtaa tuonne Johanneksen parannuksen kasteelle. Herätyksen suunta on nyt kääntynyt Johannes Kastajasta Jeesuksen puoleen. Mutta Johannes todistaa, että tämä on hyvä asia. Juuri näin se kuuluukin olla. Me emme voi tehdä mitään tunnustustekoa Jumalalle, kääntymystämme, parannustamme, että me sen perusteella kelpaisimme Jumalalle. Me kelpaamme Jumalalle sen tähden, mitä Jumala on itse Kristuksen kautta tehnyt meidän puolesta. Ja me voimme tähän Jeesuksen pelastustekoon, anteeksiantamukseen, uskon kautta tarttua. Ja Johannes Kastaja näkee, että se on hyvä asia, että ihmiset virtaavat nyt Jeesuksen luo. Ja hyvä asia on se Jeesuksen yhteydessä annettava kaste, koska Kristuskasteen sisältö on Jeesus Kristus itse. Kun synnitön Jeesus astui syntisen paikalle eli parannuksen kasteelle, niin hän muutti koko kasteen luonteen. Tästä eteenpäin Jeesuksen nimessä kastettavat saisivat osallisuuden Jeesukseen Kristukseen itseensä. Osallisuuden Jumalan tekoon meidän puolestamme. Jeesuksen nimeen kastaminen nimittäin julistaa meille sitä, että kasteessa meille lahjoitetaan se, että meidät liitetään Jeesuksen Kristuksen kuolemaan ja hänen ylösnousemuksensa osallisuuteen. Eli hänen anteeksiantamuksensa. Jeesuksen kuolemaan ja ylösnousemuksen osallisuuteen liittyminen on liittymistä Jeesuksen anteeksi antamukseen. Ja Kristuskaste julistaa meille Jeesuksen pelastustekoa, Jeesuksen anteeksi antamusta. Tämä meille todistaa roomalaiskirjeen 6. luku. Siellä puhutaan juuri sitä, että kasteessa meidät haudataan Kristuksen kanssa kuolemaan ja hänen ylösnousemuksensa osallisuuteen. Näin Jumala itse Kristuksessa täyttää kaiken vanhurskauden. Ei kaste tarkoita sitä, että meidän täytyy kasteen kautta täyttää vanhurskaus. Kristuskaste julistaa sitä, että Kristus yksin on täyttänyt meidän puolestamme lain vaatimuksen, sovittanut synnin ja lahjoittanut meille
elämän ja autot. Sen takia kaste ei ole ihmisen teko Jumalalle, vaan Jumalan teko ihmiselle. Johannes kastaja näki, että kasteelle tulevien virran suunta kääntyi parannuksen kasteesta Jeesuksen puoleen anteeksi antamuksen, sanoman kuulemiseen, vastaanottamiseen ja anteeksi antamuksen kasteeseen liittymiseen Kristuksen nimessä. Hän näki, että ihmiset alkoi nyt etsiä apua ja pelastusta Jeesuksen luota, ja tästä Johannes oli iloinen. Jeesus Kristus ja hänen pelastustekonsa on nimittäin ainoa kestävä ilon lähde. Ja tänään kolmantena adventtina me saamme nyt liittyä Johanneksen tavoin tuohon yhteiseen iloon. Ja siitä ilosta meitä muistuttaa myös meidän kasteemme Jeesuksen nimessä. Tunnustamme nyt pyhän yhteisen kristillisen uskomme apostolisen uskon tunnustuksen sanoen. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoan poikaan, meidän Herramme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella, ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhän yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän. Hiljennymme rukoukseen. Herra Jeesus Kristus, me kiitämme sinua siitä, että uuden kirkkovuoden kolmantena adventtina tulet yhä seurakuntaasi sanassasi ja sakramenteissasi julistamaan ilosanomaa köyhille, parantamaan särjettyjä sydämiä, saarnaamaan vangituille vapautusta ja sokeille näkönsä saamista. Tuo meidän pyhän hengen voimalla halukkain sydämin vastaanottaa sinut ja riemuiten kunnioittaa sinua kuninkaanamme. Vahvista meitä rohkeasti tunnustamaan sinua ja hartaasti odottamaan tuloasi. Kiitämme sinua kaikista lahjoistasi, mutta erityisesti siitä, että ristin kuoleman kautta olet vapauttanut meidät synnin ja kuoleman vallasta. Varjele nyt seurakuntaasi totuudessa ja synnytä siinä uskoa ja rakkautta. Varjele seurakuntasi palvelijat puhtaina opissa ja elämässä. Siunaa se lahja, joka tänään kerätään evankeliumin työlle, jonka seurakuntasi tänään antaa jokaisessa Jumalan palveluksessa. Anna koteihimme rakkautta, siunaa lapsia ja nuorisoa, ohjaa kasvatustyötä kouluissamme ja rohkaisee rippikoulun nuoria iloisesti tunnustamaan uskonsa ja käymään pyhällä ehtoollisella. Varjele ja siunaa tasavallan presidenttiä, eduskuntaa ja maan hallitusta. Anna vallan käyttäjille vastuuntuntoa ja oikeaa mielisyyttä, säilytä keskuudassamme lain ja oikeuden kunnioittaminen, velvollisuuden tunto, sovinnollinen mieli ja hyvät tavat. Tee kansamme kestäväksi ja olomme turvalliseksi. Siunaa kaikkia niitä, jotka asuvat tässä maassa ja sitä työllään rakentavat. Kaikki valtias Jumala, varjele maatamme ja kansaamme kulkutaudeista, katovuosista, työttömyydestä, sodasta ja rauhattomuuksista. Pyydämme varjelusta liikenteessä, estä onnettomuudet. Muista armossasi kaikkia köyhiä ja sairaita yksinäisiä, leskiä ja orpoja, eri tavoin kärsiviä.
rukoilemme myös niiden ystäviemme puolesta, jotka ovat sydämellämme, joiden puolesta olemme huokaisseet tämän vuoden aikana esirukouksemme. Pyydämme siunausta ystävätahoillemme, Luukkaan pysäkki ry:lle ja Joonan seurakunnalle. Rukoilemme myös evankeliumiyhdistyksen työn puolesta, lähetyskentillä ja kaiken kristillisen lähetystyön puolesta. Rukoilemme Israelin kansan, Jumalan omaisuuskansan puolesta. Muistamme myös niitä, jotka ovat menettäneet läheisensä. Lohduta iankaikkisen elämän toivolla. Elämän ja kuoleman Herra, kun meidän lähtömme aika koittaa, auta meitä uskossa turvautumaan siihen, että poikasi Jeesus Kristus on edestämme kuollut. Vie meidät perille kirkkauteesi, missä saamme kiittää sinua iankaikkisesta iankaikkiseen. Aamen. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Aamen. Lähtekää nyt rauhassa. Palvelkaa Herraa ja toinen toisianne iloiten.
Täältä Armon kalliota me toivotamme teille siunattua adventtien aikaa ja lähestyvää joulua. Jeesuksen Kristuksen seuraajina ja hänen ominaan, hänen nimensä kastettuina. Aamen.